Ja me kaijärjestys, että saa sinut Luokkajärvi Simonen ajettu 16 minuuttia. Ja kerkeä Mitä tapahtuu? Ei, kyllä aina kestää. Älä mennä vaan. Mitä? Älä mennä vaan. Se on kuulemma ihan hyvä. Älä mennä vaan. Kuulosti ihan siitä, että se on hyvä. Vähän se huilaa. Oli hyppä sen liutosta tuolta. Se on aurinkohäiristäjä, mikä liittyy ihan autoa tuolta. Mikä on hei? Sä oot kakkonen. Jo elää! Tuokaa käyt täällä. Kuristaa. Ei nää autoa tuolta kansana, kun aurinko paistaa. Joo, hyvä se auto, ei siinä mitään. Vaan me kokeilla, miten pitkälle päälle. Tässä huomenna ajattelee kissaa. Joo, huomenna te. Tämä on pitkä hyvä aika. Joo, Jussikaan kokeilla tästä pitkistä, josta mekkaan. Kaikki ei esille. Ja vaan joo. Me oltiin kaikki tehty. Ja kutakuinkin 4 minuuttia ajettu. Aspinen kärjessä, Simonen toisena ja... Kuppari! Mitä on niin rikki? 7 sekuntia on ero. Se on vaan niinku olla pitoja trenkaan. Niin on purista, Jannella on ongelmia, nyt purista. No joo. Näy siellä tullut. Kuten on se liekki varmaan auki. Tuttiista tulee jotain savua. Ihana nää. Ottakaa duran. Oli paremmat, kuulostaa kuin muuturan on ollut kesä. Tämä kuulostaa ihan hyvä. Tämä on ollut ihan hyvä. Tämä on ollut ihan hyvä. No toi ei oo enää ihan... Ei! Maaliin ja Simonen tulis pieni. Koitetaan, kun se levi. Vai on joku vuoden seuraavan espien osalta kilpailuja aika monta finaalia, mutta en ikinä näin haneemista.